Henkilökohtaisesti pidän enemmän rauta-ajasta. Cyril Pedrosan ja Roxanne Moreillin Kulta-aika on sarjakuva, joka sijoittuu semmoiseen fantasiakeskiaikaan ja sitten vähän on kruununperimysongelmia. Kuningas kuolee ja kruununprinsessa Tilda joutuu ikävään välikäteen, kun heti puskee vallankaappausta. Lönnöks pääsee pakeneen uskollisen ritarin Tancredin ja sen aseenkantaja Bertilin kanssa ja sitten vähän seikkaillaan ympäri maailmaa ja yritetään päästä yhden toisen uskollisen aatelisen luokse. Sitten saadaan selville, että olisi olemassa jonkunnäköinen aarrekin, mikä voisi auttaa rahoittaa sotaa niitä vallankaappaajia vastaan. Mutta sitten siellä pyörii myös semmoista muuta liikehdintää, kun talonpojat on sitä mieltä, että nyt riittää nämä kruunun vallan alaisuudessa pyörimiset ja päättää järjestää toisen vallankumouksen siihen rinnalle ja sittenhän kaikki onkin kivasti sekaisin. Tämä on todella upean näköinen teos, mikä nyt ei varmaan tule yllätyksenä kenellekään, joka on jo ennestään tutustunut Pedrosan töihin. Tämä on todella iso, todella painava teos, monta sataa sivua. Hieman hankala jopa lukea valtavan sivukokonsa ja painonsa takia, mutta täyttä tavaraa. Hahmot on kuvattu hienosti, taustat on upeita. Mä pidin etenkin siitä, miten Tildan ilmeet oli kuvattu. Sillä on semmoinen eeppinen otsatukka, minkä alta se kyräilee porukkaa. Jotenkin mun mielestä sen hahmo etenkin tuli siitä tosi hyvin eloon, vaikka ne kaikki onkin tosi ilmeikkäitä ja hienosti tehty. Siinä on semmoista vähän niin kuin keskiaika seinävaatemeininkiä välillä, kun osa niistä aukeamista on kokonaan periaatteessa yhtä kuvaa sillä tavalla, että ne hahmot vaan liikkuu siinä sen maiseman halki ja puhekuplat seuraa sitten niiden liikehdintää. Juonikin on ihan jees ja kaikin tavoin. Tämä oli mun mielestä kiinnostavaa tämmöistä keskiaika fantasia henkistä juttua. Ja hauskasti tämä julkaistiin just tähän hetkeen Suomessa, koska tässä tarinassa on aika paljon yhtäläisyyksiä Game of Thrones spin-off-sarjan House of the Dragonin kanssa, koska molemmissa on ongelmia siitä, että nainen ei saiska perii kruunua ja sitten tulee ongelmia ja soditaan. Mutta toisin kuin Game of Thronesin maailmassa, niin tässä demokratiakin on itse asiassa varten otettava vaihtoehto, mikä oli mun mielestä piristävää, koska yleensä tämmöisissä feodaalimihusteluissa sille korkeintaan nauretaan, jos sitä ei sivutaan ollenkaan. Ja siinä mielessä tämä onkin paljon vähemmän nihilistinen kuin se Martinin maailma. Ja tässä mennään muutenkin kohti parempaa, jonkinnäköistä kulta-aikaa uudestaan. Mutta toki myös se koko värikylläisyys ja muu tekee tästä ihan eri tavalla semmoisen hehkuvan elävän maailman, johon oli tosi kiva uppoutua. Valitettavasti se uppoutuminen katkaistaan vähän nihkeästi, kun ilmeisesti tämä on tullut alun perin kahdessa osassa. Päätellen siitä, että kun sen kirjan keskivaiheella on aikahyppäys, niin siinä oli erikseen uudet omistuskirjoitukset, ja se aikahyppäys on mun mielestä liian pitkä. Että se sinänsä niinku putoon niistä tarinan tapahtumista ihan kauheasti. Et siinä mielessä siinä on skipattu ihan järkeviä sotajuttuja, millä nyt ei ollut niin kauheasti väliä. Mutta jotenkin se tunneside niihin hahmoihin katkee. Mikä tosi valitettavaa, koska se on tämän kirjan olennainen osuus. Kun siinä vaan on tavallaan ne hahmot mennyt sen verran eteenpäin siitä, missä aluksi oltiin, on kulunut kuitenkin useita vuosia. Ja sitten jotenkin niin kun niiden väliset jutut. Ja sitten se, että siinä myös edetään tavallaan tosi äkkiä niillä tietyillä jutuilla ilman, että siinä näytetään, että yksi tyyppi vaikka soluttautuu linnaan. Seuraavaksi onkin jo vankina, vaikkei siitä on näytetty sen enempää ja muuta tämmöistä. Ja sitten se on vähän ankeeta, kun sitten jotenkin siihen ei pääse enää siihen kyytiin mukaan. Eikä se sotimissäätäminen nyt ole niin kauhean kiinnostavaa, vaikka siinä nyt ei sen kummempaa ole kuin yhden linnakkeen piirittäminen. Sinänsä loppu on hyvä. Sitten
voi miettiä, että onko se liian pessimistinen, liian optimistinen. Mun mielestä se oli ihan ok. Mutta kyllä kokonaisuutena mä pidin siitä ekasta puolikkaasta ehdottomasti enemmän. Se oli tosi hyvä, se oli jotenkin tosi jännitteinen, kun sitten se oli enemmän semmoista mättöä ja vähän tylsää kruununperijöiden nokittelua ja muuta tämmöistä, niin se ei jotenkin oikein jaksanut enää ylläpitää sitä fiilistä, mikä siinä alkupuolella oli tullut. Sehän se on paha asia, että niillä ekalla ja tokalla puoliskolla on selvästi oma tunnelmansa, mutta kun se ekan semmoinen vähän maaginen, jännä fiilis korvautuu sitten semmoisella teurastuksella jälkipuoliskossa, niin mieluummin olisin ottanut enemmän sitä alkuun, vaikka sinänsä siinä nyt olikin looginen jatkumo siinä tarinassa. Mutta kaiken kaikkiaan onhan tämä tosi mahtava teos. Ja tämä on voimannäyttö Pedrosalta ja Moreilta, jotka on perustanut oman kustantamon. Ja tämä on tullut sitä kautta ulos. On tosi hienoa, että on saatu suomeksi henkilökohtaisesti. Mun mielestä Kolme varjoa on edelleen suomennetuisteoksista Pedrosan paras, tai ainakin mua eniten koskettava, mutta tääkin on tosi hieno. Tää on visuaalisesti upea, tarina toimii, hahmot on ihan jees, että kyllä tähän kannattaa tarttua, jos tää niinku yhtään kuulosti kiinnostavalta, mutta kannattaa ehkä laittaa joku näppylähanskat käteen, että tää on helpompi siirrellä, koska tää tosiaan painaa aika paljon. Mutta joka tapauksessa, kunhan on selän kanssa varovainen, niin joo, ehdottomasti tämä kannattaa lukea. Joten menkää ja hakekaa nokkakärryt jostain ja hyviä lukuhetkiä.